lähtö on ryhmälämmin verisille 2100 metriä. Tuo päättää Toto Nelosen ja on troikka lähtö myöskin. Lähdöstään pois numero 5 Raiton Birdland. Lop niin ja Toto Fyras pelitsee sista avdeling ja troikka loppettee. Strykki numero 5 Raiton Birdland. Lähtöauto liikkeellä starttiin on matkaa runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle. 6 muussa Like Jacker ja hakee kärkipaikan pohjolaukkaa jo ennen lähtölinja 11 BV Terra Controlia jää muista paljon. Näin suosikki on kaukana muista. Johtaman kantaan 2 Jolo Karska, 7 Uurestas kiertää toisen radan letkan vetäjäksi, 1 Prince Albert, 3 sisällä, toisena toista rataa pitkin 4 Jamania, 3. 3 Glamour Vice, 4. 12 Watanabe. 9 Moneybox Boy on 4 sisällä, 5 sisällä, 10 Donna Geronimo ja avauspuolikkaaksi kellotetaan 17,0. 1,5 kerrosta on matkaa Toto Nelosen päätöksessä maaliin ja kädessä jatkaa 6 Moves Like a Jacker, 7 Uurestas on johtavana rinnalla. Johtavaa seuraa 2 Jolo Karsk, toisessa ulkona 4 Jamania, 3 sisällä 1 Prince Albert, 4 sisällä 9 Moneybox Boy. Ollaan hetken kuluttua kartumassa ja tuo suoralle ja vauhti on maltillista. Kärjessä jatkaa numero 6 Moves Like Checker, se on nelossuosikki Toto 4 peliin, 7 uudesta, se on johtava rinnalla ja 4 Jaman ja toisessa ulkona. 1000 metrin väliajaksi saadaan 18.0, 19.5 toinen puolikas ja 3. kertaa 12 vattana B, se kiertää vauhdilla ja yllättää kärki kaksikkoa, havittelee kärkipaikkaa kun kaadutaan tallikaarteeseen ja pääsee johtoon kun on 900 metriä matkaa maaliin. Näin 6 Moves Like Checker on johtavan takana, 7 uudesta taivaltaa edelleen toista rataa ensimmäisenä takana 4 Jamania, 3. ulkona 3 Glamour Vice. Kaadutaan takasuoralle, 4 sulkona 10 Don Geronimo. 3 sisällä 2 Jolo Karsk, 4 sisällä 1 Prince Albert, 5 sisällä 9 Moneybox Boy ja 6 sisällä 8 Wishing Well Fellow. Ja porukan on tavoittanut myös 11 BVT Rockan Rollsin juoksee viimeisessä ulkona. 17 mennään kolmas puolikas, lähdetään viimeiselle 500 metrille 12 Watanabe jatkaa kärkipaikalle. Sille kärkipaikan vajaa kerrosmallista menettänyt 6 Moves Like Jacker on johtavana takana. Sitkeä on 7 Uurestas ja haastaa johtavaa. Nyt on hyvässä kirissä 3 Glamour Vice etenee 3. Toisessa ulkona jatkaa 4 Jamania. Sisältä pääsee nostamaan 3. ulos 1 Prince Albert. Jamania kääntelee kireihin 3. ja sen ulkopuolella 3 Glamour Vice loppusuoraan tullaan ja 12 Watanabe hallitsee 7 Uurestassa ja haastaa hyvin kun on 50 metriä matkaa maaliin. 12 Watanabe johtaa 7 Uurestassa rinnalla johtama takana jää pussiin ja 3. numero 6 Moves Like Checker ja 1 pitää 12 Watanabe. Viimeiset 500 metriä 15.0. Siistä Femundermeter Femton 0. Seuraavan lähdön 10 esittely 5 minuuttia. Femminuutter Tilde Filering Loptie. Yhdeksännen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 12 Watanabe, 17.0 voittoaika.
Etusuoralle esittäytymään saapuu lähdön 9 voittaja numero 12 Watanabe. Päkki, Purkunen ja Leppänen ovat Watanaben kasvattajat. Marja Haakana ja Pekka Toivonen Lappeenrannasta omistavat. Marja Haakana valmentaa ja Tommi Kylliäinen ohjasti voiton. 17.0 oli voittoaika ja Tommi Kylliäiselle illan toinen täysosuma. Oikein lämpimät onnittelut. Esittelyyn 3 minuuttia. Defilering om 3 minuter. Lähdön 9 vahvistettu tulojärjestys on 12.